Alright, kuten tuota lupasin, niin jatketaan sitten seuraavaksi Heroes 5 pelailua. Ja me päästiin ihmiskampinaan silloin viimeksi läpi, joten Inferno Company jatkuu seuraavaksi, joka on siis demonikampanja. Ja demoneilla tulee olemaan varsin hauska pelata, koska niillä on erittäin tehokkaita ja kestäviä yksiköitä. Katsotaan tämä välimmäinen mapelöllä. Strong Griffin forces block all the major roads between us and the city of Gehenna. Our imp scouts have reported an elite unit led by Godric that snaps at our heels. Godric? I thought that Isabel would want to take my head herself. Isabel? She has departed in tears, taking her favorite corpse to its funeral. Godric has become her instrument of vengeance. And he wants you alive. So, no friendly towns, no reinforcements, and no chance to rest. Nothing like a little challenge to spice up a dull week, huh? No niin, ja sitten lähtee ensimmäinen demonikenttä, joka ilmeisesti erittäin helppo ja lyhyt. Mitä armeja mulla on? Ihan tommonen suht hyvä varmasti näitten priestien päihittämiseen. Tarpeeksi iso. Näin Inferno-juutilla on semmoinen kyky, että ne pystyy spavnata lisää joukkoja avuksi. Ja nämä demoniheroot pystyy aina kehittämään sitä taitoa sitten ihan tässä pelien kuluessa, kun saadaan lisää leveleitä. Ja näillä meidän hemmetin Bitlordeilla on taikaa, niin kuin varmaan tuosta viimeisestä videosta huomasitte, niin ne pystyy käyttämään näitä jonkin sortin taikoja, mutta ei yleensä kannata käyttää Meteor Showeria heti ensimmäisen, ellei sulla sattu olemaan paljon noita tyyppejä, ja sitä myöten se on paljon tehokkaampi, mitä enemmän sulla noita Bitlordia on. Ja noitten ampuvien succubassien kudin, leviää kaikkien muiden kimppuun, paitsi sun omin yksiköiden, demoni yksiköiden. Itse asiassa ei tarvitsisi olla omi yksiköt, vaan siis jos on demoni yksiköt kentällä, niin ne ei niihin osu. Tää oli tää kenttä, missä Gedrick jahtaa meitä. Tai ja koko Griffin Empire itse asiassa jahtaa meitä, ja meidän pitäisi mennä sneakata niitten ohi. Tästä nähdään vähän näillä magicailla, että missä niitten tyyppejä liikkuu. Pistäis tohon save, koska täällä mun muistaakseni aika vaikka demonit. Mun muistaakseni aika hankala kenttä kaiken puolen, jos me ei päästä karkuun niiltä heti ensimmäiseen. Onnes mä otin noin bootsit kumminkin, tuo artefakti, mikä me äsken saatiin, niin se parantaa meidän nopeutta tällä kartalla. No toivotaan hakea vielä ihmisten huonompi yksiköitä, ei auta kyllä yhtään mitään meitä vastaan. Ihan skippauksella vaan. Painan tuplaveetä, niin saadaan waitillä. Eli odotuksella otettava nämä meidän vuorot pois, että meidän vuoro niin kuin menee tuonne myöhemmäksi. Jos mä painan D-tä, se on defense, eli se suojaa. Mä saan vähän lisää defense poweria näille yksiköille, jos mä painan D-tä, mutta mä samalla menetän kokonaan sen vuoro. Eli vielä kerran taas taktikoinnin kannalta hyvä juttu, jos sä tarvit defensea, niin paina D-tä. Jos sä tarvit vaan venata, niin paina V-tä. Katsotaan noin, ei pääse lähellekään, että mä voisin itekin hyökätä, mutta ei tässäkään mitään järkeä turhaa mennä haistattelemaan noille. No vois tappaa, kun ne kuolee kerran saman tien. Ja sama noin. Noin. Advanced Cating on se juttu, josta me tarvitaan näillä meidän Inferno-tyypeillä. Eli saadaan lisää porukkaa summonet ja sit samalla enemmän niitä summonet yksiköitä, kun me tuolla taistelukentällä niitä. Ja tää on paras retti tässä kentässä. Ainakin niin mä muistelin, että tää peli tahallaan jättää vähän vaikeampi yksiköitä tänne vaikeammalle reitille. Ja sitten kautta kannattaa yleensä tätä kenttää lähestyä, koska siellä on parempi mahdollisuus selvitä hengissä myöhemmin. Griffinit ei mun mielestä
niin paljon tota meitä hetkauta. Pistetään Righteous Magic tolle, että tekee vähän enemmän damage. Ja sit samalla voidaan hyökätä vaikka tohon ja tappaa saman tien. Mä en tiedä, on Pitlord ilmeisesti on joku semmonen kyky, että ne tekee niinku välttämättä damagea ihan keneen tahansa. Ainakin niin mä oon kuvitellut, koska mulla on ollut niinku hulukasa paladin ja kaikki parempi yksiköitä, ja se on silti saanut aikaiseksi, vaikka niitä on yksi niinku ollut ryhmässä pelkästään, niin on silti saanut yhden tai pari paladin niin voi. Undeadit on vissi ainoa ryhmä näistä kaikista, jolle tota, ne saa joka ikisen tämmösen wild-tyypin täällä kartalla omalle puolelleen, mutta näillä demoneille ei vissi ollut sama juttu, vaikka mä nyt saan tässä kampanjassa kyllä näitä omia yksiköitä aika lailla. Saattaa olla virhe kyllä samalla tiellä, että mä lähden hakemaan noita tyyppejä tuolla, koska tää meidän Gedrick ja sen kaverit tulee selässä aika kovaa vauhtia. No, jos me pistää tohon save, uudestaan save. Otetaan ton demonit päälle. Ja noita ei... No siinä olisi kyllä joku taika. Itse asiassa tapetaan sittenkin se. Pitää mennä niin lähelle kuin mahdollista, koska nää on ampuvia ja niillä on ilmeisesti myrkkyhyökkäys, joten... Ei, on aina huonompi. Ei niin se on mitään. Pistää tuolle toi hyökkäystaika. Ja nyt voidaan käyttää ihan kylmästä, vaikka Meteor Shower ei ole. Enemmän damaget sille vaan. Tuota, pitäis esimerkiksi näyttää tää gating juttu, miten tää toimii. Tälleenhän tää toimii. Siinä kestää yksi vuoro tota, saada toi, siis yksi kokonainen vuoro, että noi tyypit spavnaa uudestaan. Vedetään tota Basic Destructive Magic, koska me tarvitaan taikaa tällä tyypillä. Tuolla olisi lisää nopeutta. Itse asiassa se olisi hyvä juttu. Vedetään se riskillä, ottaa tapataan unicornit tosta pois ja jos me saatais lisää nopeutta sit samalla. Ja sitä myöten me parannetaan viikolla meidän tota liikkuvuutta täällä kartalla ja samalla ehkä päästään nopeammin karkuun näitä ketjikymyksiköitä. Siis tosiaankin, jos sä pelaat demoneilla ja sä pystyt hyökkäämään just sillä vuorolla, mitä sä pystyt, niin kannattaa käyttää tota gatingia aina vaan kun mahdollista. Koska sä tarvit lisää yksiköitä tänne areenalle. No tossa tuli just 5 näitä Cerberusia ja tästä tuli 25 näitä. Se aina riippuu sun yksikkömäärän mukaan, että monta niitä spavnaa tänne taistelukentälle. Ja totta kai Heron taitojen mukaan, että paljon sieltä niitä tulee sitten lisää. Toi ilmeisesti vielä pääsi hyökkäämään meihin, toivottavasti hyvä. Se antaa meille semmoisen pikkusen mahdollisuuden. Vedetään vaikka The Betrayal. Se ei viitto hortaa toi sulfur-juttu ja nyt päästään suht kauas. Bird Element. Tää niitä vastaan mä en kyllä viittis tapella. No tonne ei kyllä pääse kukaan. Se on pakko löytää toinen reitti. Fong tarkoittaa satoja. Joten sinne ei kyllä päästä vaikka kuinka haluttais. Meidän on pakko tappaa nois hemmetin squareit pois tossa, että me saadaan Cerberusit omaan ryhmään. Vedetään näitä gatein. Kato, niinku näette mä en pystyn olla mun hepoilla, mitä onkaan. Hell chargereita, niin mä niillä pysty gatingia käyttämään vielä, koska meillä Heroilla ei ole tarpeeksi opittu siitä kyseisestä taijasta tai kyvystä niin paljon, että mä pystyn näillä ylemmin yksiköiden hahmoilla sitä tekemään. Senkin pystyy ilmeisesti advanced catingillä pystyy tekemään näillä hellchargerillakin ton saman taijan tai kyvyn. Ja kuten huomaatte saman asian, niin näillä meidän Cerberusilla ei tota, vihollinen ei pysty hyökkäämään takaisin niiden hyökkäyksiin vastaan. Joka tekee samalla niistä erittäin hyvän yksikön. Ja yksi ärsyttävimmistä ensimmäisten levelien yksiköistä koko pelissä. Ne on nopeita taistelukentällä.
vaikka ne onkin suht heikkoi, mut silti kun Tommo pääsee iskemään moneen tyyppiin kerralla, niin se tekee aika ärsyttävästi damagea. Ja taas huomattiin, että me saatiin serpeudusta lisää. Nyt vaan pitäis päästä tosiaan lähelle, ettei noi skeletonat saisi päässä ampumaan, mutta kyllä ei ilmeisesti kerran pääse. Ja toi gating on sama hyvä juttu, jos sä haluat pelkästään vaikka blokata jonkun ampuvan yhden vuoron pelkästään, koska sä voit heittää ton gatingin itten päälle. Ja heti kun se spawnaa niitten ampuvien eteen, niin joutuu puukolla, tai mikä ikinä niitten lähitaistelua se onkaan, niin ne joutuu pakolla käyttämään sitä niitä spawnattuja tyyppejä vastaan. Jälleen kerran yksi syy, ja hyvä syy, miksi hommaa kannattaa itse ylentää, jos vain mahdollista.